Tänään jakso numero 4. Nyt on vaihtunut sentteri mun ja Pertun välistä, nimittäin tänään meillä on mestolla ohjelman toinen juontaja, Aku Hirviniemi, tervetuloa. Kiitos paljon, mukava olla täällä. Mutta Aku, millä fiiliksellä sä oot kattonut, sanotaanko ensimmäisiä jaksoja? Hyvällä fiiliksellä, ja eihän me, vaikka me Jannen kanssa juonnettiin ne kilpailut, aina fiilisteltiin siellä välissä, eihän me tiedetä yhtään, mitä siellä leirissä on tapahtunut. Mitä te olette höpöttänyt ja mitä tavallaan sitten on myös, välillähän me nähtiin ja vähän niin kuin käytiin läpi näitä tunnelmia ja tiedettiin totta kai, niin kuin, että jos siellä on jotain dramaattista tapahtunut. Mutta sitten ne, mistä te olette keskustellut esimerkiksi siellä ja kaikki se filosofointi ja sitä on mun mielestä kiva katsoa, vaikka olit koko aika siellä mukana, niin katsoa tavallaan niin kuin uusin tuoreen silmin, koska ne jutut on itsellekin uutta. Ja tämähän on studios kuvattu tää. Tää kohta. Tää on Maikkarin filmihalli, siellä on se uima alla. Tuossa on ne huonekasvia, otettu ihan toi irtona, että se saadaan tuonne väliin leikattu. Joo. Varmaan se saken lähtö ja sitten jotenkin se vesisade ja kaikki. Vähän oli jotenkin semmoista, kun jengi on ollut vähän allapäin ja nyt sitten rupeaa tippua porukkaa tasaiseen tahtiin, niin kyllähän se jotenkin luo sitä ekstra jännitystä ja vähän ehkä semmoista haikeuttakin jossain määrin. Tuossa kyllä oikeasti huomaa, että kyllä jengi ensimmäisen kerran vähän ahdisti, että tosiaan. Tiedätkö, mäkin istuin eilen tunnin tuolla kallioon silleen, Satu ui ja sit Satukin antoi rauhan sen, kun mä olin vaan tälleen. Mä olisin, että mä en niin jaksa sitä niinku. Mä tarviin vaan niinku, tarviin vaan happea. Niin, just näin. Mä oon ihmisenä vaan semmonen, että mä tykkään niinku sparrata itteni sellaisessa niinku hiljaisuudessa ja se oli. Mun on pakko sanoa, että jos siis mulla oli ensimmäisen kerran täällä viidakossa niin kuin tässä hetkessä. Siis mä muistan täällä, että mulla oli tullut se haava jalkaan. Mm-hmm. Ja mä en päässyt sen takia mihinkään tehtäviin. Mm-hmm. Mulla ei ollut mitään, koska ihan sama mikä tehtävä tai työtehtävä, niin oikeastaan kaikki sanoi, että Jaakko ei lähe. Ja mä tein sitäkin, että mä voin lähteä, kun se jalka oli hajan. Niin tää oli ensimmäinen hetki oikeasti viiden päivän kohdalla tuolla. Tuo niin kuin tuli tietysti niin kuin ahdistus. Tai kauan se olisi pystynyt olemaan. Mitä sä veikkaat? Ootko sä niinku semmonen telttailija jätkä? Voisit sä tänne leiriin tulla? Hei, mulla on pakko sanoa sellainen asia, että mut on lapsena, joskus ala-asteikäisenä, mä tiedän, että mun vanhemmat varmaan, kun mä oon Kuopus ollut, niin että ne on halunnut vähän kesälomaa semmoista niinku rauhaa, ne on pistänyt mut viikoksi seurakunnan leirille. Mut piti puolesvälissä hakea pois sieltä, koska mua ahdisti niin paljon. Ja mä en oo koskaan ollut siis kaikki leirihommat, kaikki tommonen noin erittäin, mut ehkä nyt, 40 lähestyvänä keski-ikäisenä ukkona voisin ottaa ton nyt semmosena niinku mentaalitestinä. Onkos nyt kyseessä ilmeisesti hyvän tekeväisyystehtävä vai tähtitehtävä? Hyvän tekeväisyys on se. Hyvän kyllä. Sieltä se tuli, Jeffrin suusta. Kuule totuus. Kama itsenne. Joo, mutta mulla oli aina omanlaista vaatteita. Mutta edellisjaksosta mä itse asiassa himassa mietin, kun kaikilla muilla on noin aika erottiset olen julkispaidat päällä. Niin. No sä painat Ville Beinossa, onko sulla joku diili? Putkolalle terveisiä. Ei tiedä. Mulla on itse asiassa... Ei mulla oikein, ei Jaakko mitään diili. Mulla ei ole makiakaan siis mitään. Ei mitään. Ei. Siis oikeesti ei ollut mitään diiliä, mutta mä huomasin sen, kun kaikki veti siis koko ajan noin peliasut päällä. Niin kato, mä tykkäsin niinku illaksi laittaa semmoset vaatteet, mä huomasin, mitkä mulla on himaski. Niinku teet sä shortsit ja teepaita. Joo. Et mä laitoin niinku... Mikä toi on hienot on sun shortsit. Oo, kiitos. Aseena teillä kummallakin on puhallusputki sekä 12 nuolta. Ne kannattaa sihdata mahdollisimman tarkasti, nimittäin jokaisesta osumasta keräätte hyväntekeväisyyspottiin 75 euroa. Ja näinhän se on, että ampuminen tapahtuu vuorotellen ja Heidi, ole hyvä, saat aloittaa. Hyvä eka. Oho. Aika hienosti. Aika oli. Eli 75 euroa tienattu. Mahtavaa. Käsittämätön. No niin, Jeffrey. Ja yes, se oli osuma. Yes. Kauemmat pallot on tosi kaukana. Se on hyvän tekeväisyyttä varten. Ja kyllä tuo pitää aika kovaa puhaltaa, toi lähtee siis niinku... Ja taas. Hyvä, hienosti. Tekeväisyyt on kerätty 750 euroa. Aivan loistavaa. Sä voit... Tämä tarkoittaa sitä, että te olette yhteensä ampunut 16 palloa. Te voititte 1200 euroa ja teillä oli 3000 euroa ennestään potissa. Eli tällä hetkellä hyväntekeväisyys potissa ne on 4200 euroa. Yes. Yeah. Loistavaa. Juontajan paikalta, millaista oli tehdä Jannen kanssa? Koska kuten moni tietää, niin tehän niin kuin, te tunnette siis niin kuin ihan way back niin kuin ajalta. Jannen kanssa. Niin, mutta ette kuitenkaan niin, kuin, niin paljon tehnyt telkkariin kimpassa. Silleen omina itsenämme mehän ollaan tehty keikkaa yhdessä. Kotkassa esimerkiksi Oktoberfestillä me ollaan
heitetty strippikeikkaa yhdessä ja sitten oltu välillä lasten taikureina ja kaiken maailman. Siinä on päivä- ja iltakeikat. Niin siinä on päivä- ja iltakeikat, sit saa niinku, että se on tuplaliksa, kun vähän uhrautuu. Ja tota, mukavahan Jannenkaan tehdä. Se on semmoista lepposaa seuraa. No. Antoni on kova kokkaamaan. Se teki jo paljon tähän alkuista meille. Tervetuloa suorittamaan tähtitehtävää 4 soppailusta pitävää julkista. Onks nyt? No nyt menee Jake ja Sara sitten. Ja minä Jaakko, Anna ja Esko lähetään. Todella huikeat fiilikset. Siis niinku, hyvä fiilis. Jaakko Aijalta otettu kommentti. Se on hienoa, että mä oon myös päässyt osallistumaan ohjelman tekemiseen, niin tässä tulee tämän jakson kohta. Niin. Perttu toivo kaupasta kasviksia. Uskokaa tai jälkeen. Sitä saa mitä tilaa. Täällä on sipsejä. Janne on kova laulaa noin. Silloin noin Suomi-hitit on hyvin hallussa. Sillä tuli tuolla. Te menette tuonne hyllylle ja haette sieltä elintarvikkeita ja kiikutatte ne tähän pöydälle meidän kaikkien eteen. Niin. Eikä käytössä ole tietenkään kauppakärryä, saatika koreja, mutta no toisaalta matka on muuten miellyttävä. Ja jos saatte tuotua kaikki aina omalla listalla ne mainitut tuotteet tähän pöydälle, niin silloin kukin kilpailija ansaitsee yhdellä kauppareissulla aina yhden tähden. Okay. Näitä tämän kauppareissun tuotteita ei kannata maistella tai pistää suuhunsa, koska niissä parasta ennen päiväys on mennyt ja tuskin mikään on edes tämmönen oranssin hintalapun. Niin voisi sanoa, että oranssi hintalappukin on muuttanut jo väriä. Vesimelooni, 3 munakoisoa, 1 litra maito, 1 persikkatölkki, 1 hammastahna tuubi. Mä jätän tämän tähän huutakaan. 1 vesimelooni. 3 kerää kaalia, 3 munakoisoa, 7 appelsiinia. Huutakaa mulle sitten. 2 pakettia suolakeksi. 18 kurkkua. 16, 17, 18. Let's go, Esko. Niin. Joo, menee kuin vanha tekijä. Hänhän on tanssija taustainen. Kato nyt. Joo. Loistavaa. Tää meni aika nopsasti tää eka. Tää eka kiekka meni, kaikki sai täydettää. Toinen kierros. Säännöt on melkein samat, mutta ei ihan. Tällä toisella kierroksella ei saa käyttää. Ihan oikeastaan täysin eri. Nimittäin toisella kierroksella pitää kuljettaa ne tavarat käsillä, suulla, niin kuin kaikissa vartalon koloissa. Mitä. Koska me oltiin ylituomareita, me saatiin muuttaa sääntöä, niin. Mutta ei saa laittaa tolle enää kietoa paitaa. Niin, koska toihan tuli ihan hirveästi. Aivan se. Lähdet siitä sitten shoppailemaan. Mitä siellä on? Ei herran jumala. No niin. Sipulit. Okei. Onks paha? Ihan hirveä. Mitä sitten? Mitä siinä? Esko on, se näkee, että Esko on tosissaan. Niin. Esko kyllä skarppasi tosi hyvin. Se veti hyvin tän. Esko kyllä Esko otti aika tosissaan. Okei, mieti raikasta vesimelonia. Loistavaa. Oi. Tää haju on sanan kuvaamaton. Mä oon laittaa päätä alaspäin, kun tää paita haisee. Mä en käyttänyt kalsareittua koko leirissä. Niin, mä vedin kommandona. Niin. Mä vedin 2 viikkoa. Pikku väkäne aina siellä oli niin näkyvillä, niin sitten Jaakko just sanoikin, että joo, kyllä mä tsiikailin, että äijälle dikki paistaa sieltä. Se on Jaakko, mikä se oli? Siis meitsi on, kun mä oon siviilissis toi niin kuin munatarkkailija. Eli se meinaa tavallaan sitä, että mä tykkään tsiikailta, jos jollain vähän niin kuin pullottaa tai vastaavaa. Niin mä saatan siis ihan niin kuin semmosen, niin kuin, no mä oon kun sua niin hyvin tunnen, niin mä etes sulle. Mut niin kuin silleen ihan semmonen niin kuin. Kyllä sä saat mulle. Semmonen niinku... Katoit sen! Niin mä saatan... Oota, mä tän oon aikaa. Mä vaan niinku... Perttu oli semmonen tietynlainen kohde. Anna se näppistä. Perttu oli koripallosortsit semmoset pitkät. Niin niitä on. Joo. Joka näy, kun sulla... Sieltä se tulee nätisti. Mä oon sakkeen mun paitaa. Erittäin hyvä. Easy. Yes. Hyvä saada, loistavaa. Onneksi tämä. Ei kiitos. Älä tuu tähän! Pysy kaukana! Janne saattoi olla muuten väliin vähän vaikea, että joo niinku ötököitteen hajujen kanssa. Joo, Jannehan on erittäin ruokarajoitteinen ihminen. Sit vaan jauhelihaa. Niin jauheliha ja peruna. Ei pysty kovaa lihaa sanoa. Tai perunamus. Äärimmäisissä olosuhteissa, Anne, jos oot psykologiaa lukenut, niin ihminen siis pystyy... Mihin vaan?
No kun ei täällä ole vaihtoehtoja enää. Tämä on hirveät määrät. Tämä oli fysiologinen mahdottomuus tietysti tuo. Mä ajattelen, että kokeillaan nyt niin kuin tälleen, että et tuo edes osan kamoista perille. Ei ikinä tiedä. No niin, nämä on nyt tässä. No niin, ylituomari Janne. Tehtävän anto oli yksinkertainen ja aika selkeä, eli nyt valitettavasti tästä ei tule tähtiä. Kauhean, kun sä oot arvoton, mutta näin se vaan on. No, niin, no, säädöt on selkeät. Niin. Mun on pakko sanoa, että no niin. Mä nousin täysin uudelle levelille tämän tehtävän. Joo. No niin, nyt Jaakko Rynni. Siis nämä maitopurkit on auki. Mä voisin sanoa, että tästä susta tulee meemi. Kyllä. Ja sit se maksaa kaksi kalaa. Ai, ai, ai. Maksaa ja kaksi kalaa vielä. Se on ihan niinku Raamatussa. Mitä? Kato miten mä otan noin. Kato, että tätä kamaa on ihan helvetisti. Noin just. No ne on varma, pussasko Jaakko yhtä kalaa? Se on ihan hullu. Jotenkin mä kaikki siinä kädessä. Sit mä saan sen kalan ja sit mulla oli hullun fiiliksen. Mä päätin, että mä niinku teen tän. Ja kun mä otin sen kalan tuohon handuun, niin jotain mun teki mieleen sille tehdä. Mut mä annan pikku pussi. Hyvät naiset ja aivan päällikkö. Kyllä. Maidot siitä. Kyllä säkin haisit, kun sä tulit leiriin. Niin ja tosi paljon. Tiesit sä Jaakko, onneksi olkoon, susta tuli legenda. Kiitos kyllä. Mikä ilme? Mun mielestä sä voisit nyt tehdä jonkun kaupallisen yhteistyön vaikka Boltin kanssa. Kyllä, hyvä pointti. Vuoden ruokakuski Jaakko Pakko. Kauppakassi. Kyllä, niin. Kauppakassi. Kyllä. Me nähdään viidakkokioskilla. Tilulilulei! Tervetuloa viidakkokioskiin. Mies tykkäät meidän kelloista, noista kultaisista. Oliko ne hublotit? Oli jo Westerbackilta Helsingistä. Helsingin keskustassa ei saa hublottia, ei saa mistään muuta kuin Westerbackilta. No otetaan kahvi. Otetaan kahvi. Ja kolme tänne. Se on kolme. Kiitos. Joo, me otetaan sipulit, sit me otetaan maustetta. Ne on kaksi. Eli me otetaan ehdottomasti. Onks rahaa sieltä, niin... Okei, mä oon nyt tukannut. Me ei tarvita saippua. Tehdäänkö nopein? Koska mieti kirves, me saadaan ne polttopuut tehtyä ja sitten Perttu voi rakentaa meille mitä vaan. Kyllä se on selvä. Näin. Me otetaan rakennuskaan. Selvä. Mä oon kuullut huhuja, että te pidätte niinku esittävistä taiteista ja kaikesta tämmöisestä, että saattaisi saada ehkä jotain vielä niinku lisää, jos... Et jos me meillä on hyvä esitys, niin saadaanko me sillä nämä 4 tähdellä, nämä rakennustarvikkeet ja siihen päälle yksi ananas ja yksi banaani tosta niinku messi. Kun tuli viidakkoon, luulin näkeväni näkyjä. Siellä Aku ja Janne heitteli täkyjä. Ja juuri kun ajattelin lähteä, sainkin heiltä pari tähteä. Aku ja Janne, me teitä rakastamme. Tää oli hyvä biisi, mä muistin. Tää oli hyvä. Ootte aina mielissämme. Tää on ensi kauden tunnari. Toi. Se, ei oikeesti, mä vielä 3 päivää ton jälkeen, niin mä lauloin Aku ja Janne. Kamaa loistavaa. Kyllä, ottakaa siitä. Joo. Enkä läkkeä pois, ettei me muuteta vielä. Okei, lähetään mene. Hyi, minkä kokonaan sammakko. Tossa, älä asu päälle. Sammakko. Käärme! Käärme! Tää oli se! Ei todellakaan. Ei olikin. Ei ollut meidän, siis siellä oli, me tultiin uimasta ja ilta hämäräs. Joo, enää varmaan pari metriä. Ai niin, jätkät roudas tuota. Joo, Janne pakotti mut roudaamaan toi Janne Porkan ruumisarkun tonne. On tullut se hetki, että yhden teistä on lennettävä pesästään pois. Haluan ojentaa tällaisen kallisarvoisen esineen Sadulle ja Satu saa ojentaa tämän eteenpäin. Kyseessä on nimittäin kallisarvoisin lahja, mitä tässä ohjelmassa kukaan koskaan voi saada. Tämä on nimittäin tukaanimerkki. Tukaani. Eli ensimmäistä kertaa, kyllä. Nyt lähtee tukaani jako. Jotta voi antaa sen jollekulle teistä. Niin tämä tulee Antonio. Antonio on kyllä hurmaava persoona ja mitä mä oon kuullut, sori vaan kundit, mutta on aika monien katsojien ennakkosuosikki. Kyllä. Ihan varmasti. Kyllä. Ihan varmasti. Kuinka pitkä on Amazon joki? Mun vastaus on 25 000 kilometriä. Se on 1850. 8800 kilometriä pitkä.
325 kiloa. Olisiko toi alakantti? Pystymalli. Oliko toi alakantti? Oli, meinaan niin. Sä muistelit sä Aurajokea? Ei ollut kun... 6800 kilometriä. Jäivät Kerttu ja Jussi. Mikä jätkä? Jussi Lampi. Jussi Lampi. Jussi Lampi. Kyllä argentiini Jussi Lampi. Joo, Jaakko no. sanoi, että Jussi Lampi. Jussu. Ei nousta kehään. Ne putoaa sinne. Naiset ensin. Ei. Hän on viidakon legenda, hän on entinen nyrkkeilymestari, hän on kaikkien vastustajien kaupunki. Mitä en ottanut? Hän los, pelaa vasen, suoraan. Halutuin ja himotuin kokoelma. Maailmassa kyllä. Teidän kahden tehtävä on määräajan puitteissa kerätä mahdollisimman paljon ja mahdollisimman nopeasti marmorikuulia. Sullahan on paljon. Siis erittäin, toi oli oikeesti yllättävän vaikeeta saada kerättyä, kun niistä hanskoista meinas koko ajan tippuu kaikki. Et kyllä tosta... Näin et saa varmaan mitäänkin. Kun sun pitää vetää ihan niinku näillä. Niin, kyllä. Kerttua bro. Kyllä peli näyttää selvältä. Joo, mä sanoisin, että Jussun toi ehkä toi kaikki... taktiikka, tekniikka. Kaikki vaikuttaa kaikkeen. Niin, toisella on niinku mustikkakone ja toinen vetää niinku... sormi kerrallaan, niin ei se oikein. Niin, sillä mustikan keruu koneella. Niin, toisella on mylly ja toinen vetää hanskoa. Joo. Ei se voittaja on kotseille. Joo. 5, 4, 3, 2, 1, aika! Ja Kepa vei. Oi. Onneksi olkoon Kepa. No, se meinaa sitä, että Jussu Pöyvänen on ensimmäisen tippunut toisena tippunut viin. Ja Kertusta tulee leiripäällikkö. Voittaja on Kerttu! Hyvä! Se tarkoittaa sitä, että Jussu, sinä lähdet takaisin. Jussu ja Jussi Lampi lähtee himaan. Niin rakkaittesi on. Luo ja viidakkoelämä päättyy sinulta osalta tähän. Leiriin tulee bile. Pakko vielä kiittää tästä, mikä on leikattu aika pitkälti pois näistä alkujaksoista. Mä en tiedä miten on, mutta tavallaan tää suuri fanitus. Tätä rötöspaikkasketsiä, kilikankeikkaa. Kyllä! Että tehän hoitte vaan sitä Pekkaa ja... Jaro! Pekka! Mä olin, ja se oli hauska, koska sitä kilikalikeikkaa muuta aina kun tultiin sen viidakkoon, niin sieltä kuului jotain. Pekka! Jaro! B-klassinen kilikalikeikka! Niin Janne kysyi multa, sit kun me oltiin joku niin kuin 4 viikkoa kuvattu, niin kun eihän se ollut mitään bossesketsiä kattonut, niin se kysyi varovasti sit jossain dinnerillä. Mikä tää on tää kilikalikeikka? Eikö sä tiennyt siitä? Ei, ei. Se ei kato mun juttu. Noniin, hei kiitos tästä. Hei kiitos Aku. Kiitos paljon Aku. Tää oli hieno jakso. Todellakin. Kuka teillä on seuraava vieras seuraava viikolla? Kuka on niin hölmö, että mä en tiedä. Tämmössä siellä... vanhoja aakkoja palkkoja. Joo, sen jälkeen on 3 viikkoa. Kuka tulee ottaa livat pohjilta, niin se nähdään ensi viikolla. Kiitos Aku. Siis oikeesti hienoa, että tulit, koska sä oot iso ja hieno tekijä. Sä oot myös hieno ihminen. Hei kiitos, ihanasti sanottu. Kiitos Aku. Ei mitään, nää ensi viikkoa samoin.